Armin mutsi kyllä, että viimeistä olihan mä sain sukuvarsa tälle Armin, silloin mä edelleenkin mietin, että se kauheasti kuuden kanssa normaalassa joo, ja sit kun oli joka sitä ruokaa, kaikki oli hyvä, koska ne ihana tulee. On ruukasta ja ruukka hyvä 20 Mutta ei mitään, Arvi. Mitä nyt muuten tehdään pois sängystä? Sänky on nyt ihan no mä ehdotin, että miksei me oteta 4. tai 5. elkeä sänkyä ja sit pidetään oikeesti toista niistä sängittömänä, nyt ainakin väliaikaisesti. Keltainen on sitten maailma. Joo, hei, tässä on ootas näin. Joo. Mä en jommassa kummassa kaappitaan saumassa Mutta 4. on se yläkaappi, periaatteessa siinä. Se on ihan ok, mennyt päikkeen. Voisin tehdä. Kerta lähtö olisi joku Kiitoksia ja limpparin. Lähtee noin. Se oli eikä tänään. Kuka pielas? Janikka tai Emilille, se on just siinä löijäilee. Mä uuden, että naiset ei koskaan pieskeä. Sä oot ihan oikeesta. Naiset eikö koskaan pieskeä. Se oli sitten ehkä riakku se. Naiset ei koskaan kyllä pieskeä koskaan.